sain tosiaan hommattua tuo Albine Halo 9 9 tuuman kosketusnäytöllä olevan soittimen, niin pitkä harkinnan jälkeen, mutta nyt tuli hommattua. Ja oon kyllä tyytyväinen tähän näin. Niin ei ole kyllä mitään pahaa sanottavaa. Mutta ihan niinku näppärä tämmönen laitos tämä on kyllä. No tosiaan kokeillaan ne särörajat siitä, niin mulla on tää SMD DD1, niin kokeillaan tosiaan tällä näin. Tällä näin ne särörajat siitä. Että missä vaiheessa tuo soitin menee särölle. Kokeillaan niinku RCAt ja sitten kaiutin lähöt, niin kokeillaan kaikki. Ja tosiaan kesti nämä passot helpostikin tuo soiti, että ei oo siinä nyt ollut ongelmaa ainakaan. Vaikka ei takuuta tolle myönnettykään passoautoon tälle soittimelle. Mutta joo, lähdetään testaamaan. Mä nyppään ton soittimen irti, niin päästään testaamaan niitä säröjä sitten. No nyt on kajaripuoli kytkettynä, niin lähdetään testaamaan. Laitetaan tuo SMD päälle. Ja siellä soikin tuo kilohertsin taajuus, niin laitetaan volumea vaan ja katsotaan milloin menee särölle. Siellä näkyy, että signaali löytyy. Siihen näkyy särön raja. 2.1 volumella jo menee särölle. Aika yllättävän aikaisessa vaiheessa menee särölle. 2.1. 20. Ja nyt on säröllä jo. No juu, kokeillaan sitten vielä tuo. Laitetaan soimaan tätä vielä se 40 Hz taajuus, niin katsotaanko sillä sama homma sitten. Laitetaan sitä. Nyt siellä näkyy 40 Hz tuolla soi. Joo, 2.1 ja säröllä. Niin kuin näkyy. Tämä menee kyllä älyttömän aikaisessa vaiheessa särölle tämä. No joo, mutta se oli siinä. Sitten vaihdetaan RCAt. Nyt on etu RCA kytketty. Mä pistin vähän sinne jatkoa vaan. Niin sai helpommin kytkettyä, niin laitetaan tuolta tämä päälle. Joo. Sitten laitetaan vaan volumeeni. Nyt se on kilo tavoitettu. Joo, ja ei mene särölle ollenkaan. Ja maksimivolue tosiaan on 3.5, niin. Ja se on ihan puhtaalla. Ja tosiaan RC tästä ei saa säröille ollenkaan. Se on se 3.5, että se nyt on näin, että sitä ei saa säröille. Kokeillaan passo seuraavaksi. Subwoofer lähtö. No niin, sitten kokeillaan vielä taas se suppari, niin laitetaan volumea. Ei se huomaa vielä joko taajuutta edes ollenkaan, kun se taso on niin älyttömän pienellä. Se on nyt niinku nollalla. No laitetaan se suoraan täysille, niin katsotaan sitten uudeksi. No nyt se huomasi sen jo. Noin. Joo, se ei mene näköjään säröille ollenkaan. Maksimivolumia ei ole säröillä. No joo, no testit oli siinä sitten.
Joo, eikä RCA ei mene särölle ollenkaan, mutta sisäinen vahvisti menee tietysti. Mutta se nyt on pieni miinus.